Kun me oltiin Jukan kanssa 20-vuotiaita, niin me vedettiin toisiamme autolla pulkan perässä. Joo, meidän seuraava vieras on 20-vuotiaana kerran saamaan jo 30 miljoonaa katselukertaa YouTubessa, pari leffarooli Hollywoodissa ja levytyssopimuksen. Tervetuloa ihanas Mokahontas eli Sara Maria Forsberg! Mitä Likka? Moi! Heippa! Ups, toi oli kova. Moi Smo! Mitä Terve! menee? Tosi hyvin. Mun mielestä on aivan mahtavaa olla täällä. Tosi kiva olla Suomessa pitkästä, superpitkästä aikaa. Siis sä asut nykyään Jenkeissä, sä oot just tullut. Joo. Mä tulin 2 päivää sitten. Onko sä kiireinen siellä? Mä oon tosi kiireinen siellä, että meillä on koko ajan ollut hommaa siitä lähtien, kun mä muutin sinne silloin alkukesästä, että on ollut koko ajan duunia. Mutta on ollut ihan sika kivaa ja ihanaa ja kaikkea. Niin siis sä latasit maaliskuussa pari videoa nettiin ja loppuunkin 5 historiaa. Siis sen jälkeen sulla on tullut levytysdiilejä, sulla on leffa-rooleja. Joo. Miten tää kaikki on tapahtunut? Miten sulla löytyi se rohkeus, että sä et jäänyt vaan odottaa Pietarsaareen, että jotain tapahtuisi, vaan sä muutit Los Angelesiin tekee asioita unelmien eteen? En mä tiedä, mulla ei ollut mitään odotuksia, kun mä ensin laitoin sen videon. Niin sit kun mä huomasin, että se niin kun meni ekan päivän aikana 1 000 000, niin kyllä se nyt vähän turahti teelusikallinen housuun. Mutta se oli tosi levoton ja ihana kokemus. Ja mä ajattelin, että no ehkä osa-aikaisena kassatyöntekijänä olo ei ole parempaa kuin mitä mä nyt sit pääsisin tekemään. Että on ollut tosi kiva tehdä, mitä mä teen. Mutta tuohan ei ole ihan normaalia suomalaisuutta, että lähdetään tosta vaan yhtäkkiä. Ei. Mutta mä oon vähän hullu ja tyhmä, niin sen takia mä lähdinkin sitten. Mutta on ollut kivoja kokemuksia. Mitä kaikkea siellä on tapahtunut siis? Kerro vielä. Sulla on siis levytysdiili. Onko se joku iso jenkkilafka? Joo, se on ihan yksi isoimmista. Se on Capitol Records ja mut on signattu Evolve Musicille, Rodney Darkchild Jerkins, mun executive producerina. Paljon englantia, anteeksi. Anteeksi, kuka? Rodney Darkchild Jerkins. Koetat sä sanoa? Joo. Sen kanssa oli ihan sairaan kiva tehdä töitä ja me ollaan kirjoitettu paljon musiikkia. Mä kävin näyttelemässä Kiinassa leffassa Jackie Chanin kanssa ja siinä on oikeastaan kaikki. Mut koko ajan on ollut hommaa. Me otetaan aplodit tähän väliin, toi on ihan huikeeta. Tää on huikeeta ja nimenomaan asennetta, että sä lähet sinne, missä kaikki tapahtuu asumaan ja pistät kaiken peliin. Joo. Mut mua kiinnostaa, oot sä ikinä heittänyt Suomessa keikkaa? Sä oot muusikko nyt, nykyään. Joo. En mä oikeastaan. Sä lähet Halpahallin kassalta ja suoraan Losiin. Sä et oo Suomessa heittänyt ikinä keikkaa. Osaat sä laulaa? No, en mä tiedä. Voit sä vetää jotain? Mä voin kokeilla. Tuiki. No ei. Have yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, all trouble will be mine. Wow. Siis ihan huikeeta. Hei, sä oot asunut nyt vähän yli puoli vuotta siellä Jenkeissä. Joo. Sä teet kovaa työtä siellä. Minkälainen sun päivä on normaalisti esimerkiksi Losissa? Toi on ehkä useimmiten kysytyin kysymys ikinä. Ja se on hassua, koska mulla ei ikinä ole samanlaista päivää. Yleensä mä kerro vähän siitä, koska Suomessa ihmiset ajattelivat, että Sara lähti sinne ja saakohan se mitään aikaa ja nyt on huikeita leffarooleja ja Niin, ja ihmiset luulee, että sä oot siellä odottelemassa, että jotain tapahtuu. Mutta millainen sun päivä on? Se on kovaa, raakaa työtä. Joo, todellisuudessa esimerkiksi yksi päivä voisi olla semmoinen, että mä herään siinä aamulla ja käyn kusettamassa mun koiranpentua. Valo, mä rakastan sua. Mulla on ikävä sua. Niin. Ja sitten mä menen studiolle ehkä sinne joskus 3 aikaan iltapäivällä. Ja on siellä johonkin keskiyöhön asti, tai pidempään tai lyhyempään, se vähän riippuu. Mutta koko ajan ollaan kyllä bängätty siellä menemään. Mutta sulla on siis sponssidiilejä, sun on kaiken näköistä, mitä siinä pitkin päivää tapaat erinäköisiä ihmisiä, ketä sun pitää hurmata ja kenen kanssa pitää oikeasti puhua bisnestä. Mitä te teette, eikö? Joo, kyllä, koko ajan. Ja mulla just mun manageri Johannes muutti sinne myös perheensä kanssa, niin sitten on helpompi tehdä töitä ja sitten myös Hietalan Jere, mun toisen manageri, olisi tarkoitus sitten aikanaan muuttaa. Mutta ollaan kyllä koko ajan käyty tapaamisissa, tehty musiikkia. Mä kirjoitin just kustannusdiilin yhden ison kustannuslafkan kanssa ja mä oon kirjoittanut jo muualle musiikkia. Koreaan meni 2 biisiä ja on ollut ihan tosi
Ja tää kaikki on tapahtunut alle vuodessa. Hei, ihan huikeeta. Kiitos, kiitos. Miten tää... Sulla on siis, sä olit kuvaamassa Renny Harlinin uutta leffaa Skip Tracea. Joo. Millainen rooli sulla on siinä? Mitä sitten, onko se iso? Mä on siinä Johnny Knoxvillein, joka kanssa näyttelee siinä, niin mä oon hänen rakastajatar. Ja se oli hieno kokemus. Johnny. Mutta tosiaan oli hieno kokemus ja Kiinassa oli hauskaa. Ja... Mitä sä teet siinä? Mä oon kuullut, että sä synnytät Johnin lapsen. Kyllä. Koska? Koska se oli kuva? Se oli hieno kokemus. Se oli hieno kokemus. Mä en ole oikeassa elämässä vielä synnyttänyt, mutta Johnin lapsen synnyttäminen oli kaunista. Miten sitten, kun kaikkea tätä on tapahtunut, sä elät nyt unelmaas, niin miten, tuntuuko ikinä, että joskus mä herään, joku ottaa tämän kaiken pois sulta? Tämä on kaikki tapahtunut vuodessa, leffarooleja, musiikkia. Joo. Ehdottomasti, kun jotain näin nopeasti tapahtuu, niin kuin mä oon aina toivottanut, se oikeasti se kaikki voi lähteä niin nopeasti kuin se on tullutkin. Ja sillä mentaliteetilla, kun jatkaa ja pitää niitä läheisiä ihmisiä ympärillä, jotka oli mukana ihan alusta asti ja ennen tätä kaikkea, niin sillä pääsee eteenpäin ja kun uskoo itteensä siihen, mitä tekee, eikä anteeksi pyytää sitä, mitä on saavuttanut, niin sillä pääsee. Mitä viihdebisnes on opettanut sulle? Viihdebisnes on opettanut mulle sitä, että suomalaiset on tosi suoraselkäisiä, tosi rehellisiä. Siellä on hyvin paljon tämmöistä kaksinaamaisuutta ja selkeänpuukotusta, mutta se on oikeasti, sun pitää vaan osata lukea ihmisiä ja valita niitä oikeita persoonia sun ympärille. Ja sä mun mielestä oot osoittanut sen, että meille kaikille suomalaisille, että mitä voi saada, kun tarttuu tilaisuuteen ja lähtee täysillä uskoa unelmaan ja panostaa. Jos mä ikinä pystyn motivoimaan ketään, niin aivan mahtavaa, tosi hienoa. Pitää tehdä sitä, mitä tykkää. Ja... Hei, tässä ei ollut vielä kaikki, koska nyt Dokahontas ja Smokahontas on saanut haastajan. Mennään kattoo pätkän, mitä tapahtuu. Katkon jälkeen.